Moi, mä oon Kata. Mä olen tämmönen elämäntapa-yrittäjä ja landemuija. Me asutaan mun perheen kanssa täällä Forssan perämettässä tämmöisessä kohta 100-vuotiaassa pienessä punaisessa talossa. Perheeseen kuuluu karvaisia ystäviä, 2 koiraa, 4 kissaa ja lauma kanoja. Hommattiin tää paikka alun perin kesäpaikaksi, kun tarkoitus oli viettää talvet Australian auringon alla, mutta jälkikasvu ilmoitti tulostaan ja häthätää talo siihen kuntoon, että siellä tarkenee myös talvisin. Meidän talossa ei oo sisällä vesivessaa eikä suihkua. Pesulla käydään pihasaunassa, joka lämpiää puilla. Myös talossa itsessään on 5 tulisijaa, niin sitä tietää talven jälkeen klapeja kantaniinsa. Tämä meidän paikka on vanha kantatila ja meillä on oikeus tuohon lähellä olevaan järveen, niin siellä vietetäänkin paljon aikaa sekä kesäisin että talvisin. Mulla on Forssassa tatuointiliike ja korvisten verkkokauppa ja mies pyörittää myös Forssassa semmoista napolilaista pizzaravintolaa. Talvet lämmitellään kämppää ja kesät kuopsutellaan pihalla, kukkapenkkejä ja kasvimaita ja kasvihuone. Tämmöisessä vanhassa paikassa on oppinut elämään kaiken keskeneräisyyden kanssa ja semmoinen turhanpäiväinen hätäily on kyllä pitänyt lopettaa jo aikapäiviä. Ikinä ei ole valmista ja tekemistä riittää enemmän kuin inspiraatioa, mutta se tässä ehkä onkin kaikista kivointa. Meidän talo on nyt rempattu sisältä täysin kokonaan, että siellä ei enää hirveästi ole mitään puuhaa. Ulkopuolella on vielä jotakin nyppimistä ja pihalla sitten senkin edestä. Mitä vanhemmaksi on tässä tullut, niin sitä enemmän sitä osaa kyllä arvostaa tämmöistä rauhaa ja hiljaisuutta, mitä täällä perämettässä kyllä riittää. Nyt kun tässä on talviladattu pattereita, niin tomaatintaimet tuolla jo kasvaa ikkunalaudalla ja paskahuussin tyhjennys varmaan tuossa ensimmäisinä työvuorolistalla, kun kevät aurinko alkaa paistaa. Tämän kesän tavoitteeksi mä oon asettanut itselleni, että mun pitää opetella ajamaan mönkkärillä. Helpottaisi kaiken maailman tavaran raahaamista paikasta toiseen. Kiva, kun oot tullut sinne katteleen tätä meidän meininkiä ja kyselkäähän ihmeessä ja kertokaa, jos on jotain, mitä haluatte kuulla tästä meidän elämäntavasta. Elämäntavasta ilman niitä kaikkia maailman mukavuuksia. Ei tää niin vaikeeta oo. Työlästä kylläkin. Muuttakaa maalle. Maalla on ihanaa.